Draamahotellissa on hotellin tiloissa tapahtuva psykologinen draama, jossa lentäjä auttaa henkisesti häiriintynyttä lapsenvahtia. Hän voittaa takaisin tyttöystävänsä. Draamahotellissa on Anne Bancroftin elokuvadebyytti. Muissa pääosissa Richard Widmark ja Marilyn Monroe. Ohjaus Roy Baker. Elokuva on vuodelta 1952. Not in Washington anymore. You are in the real world. May God have mercy on us all. Kun maailma on panttivankina. A guy got away with a bomb. Vain yksi mies voi puolustaa meitä. This is your big plan? This is my plan. George Clooney. It's not our war. It is now. Nicole Kidman. We have a weapon of mass destruction coming into the United States. Rauhantekijä. Elokuvateattereissa 14. marraskuuta. Nyt on BioLuvi tämmöisessä uudessa kätevässä pakkauksessa. Tästä näin vaan auki ja täällä on tämmöinen kätevä kaatoaukko, mistä pesuaine menee sinne, minne sen pitääkin mennä. Tää on hirveän helppo säilyttää ja sit kun tää on loppu, tän voi vaikka polttaa. Ja muistakaa sitten, annostelkaa oikein. Haluatko hiuksisi kauniin kiinni? Kokeile uusia Organics-tuotteita. Organics vaikuttaa suoraan hiusten juuriin, missä todellinen kiilto syntyy. Sen ravinteet hoitavat hiuksiasi sisältä päin. Vain Organics voi saada ne kiiltämään näin elävästi. Organics. Luonnollista kiiltoa juurista alkaen. Fazerin Geisha. Hei, yskän lääkettä sitä... Koko perheen tehokasta. Selvisi. Tuttu, tehokas yskän hillitsijä. Apteekista ilman reseptiä. Siloma. Se näyttää ihan tavalliselta. Mutta osaa aivan uskomattomia pikkutemppuja. Siinä on monta näppärää pluspalvelua. Ja ilman mitään lisälaitteita. Kotivastaaja vastaanottaa viestit, jopa niin, ettei puhelin edes soi. Jos nimittäin haluaa olla ihan rauhassa. Hei. Elämäsi helpottavat pluspalvelut saat puhelinyhtiöstäsi. Haluan upeat, loistavat hiukset. En haluakaan vaihtaa väriä hiuksiini pitkäksi aikaa. L'Oreal Casting ja hoitavat multivitamiinit kevyt väri oman värin korostamiseen, ei enää harmaita. Casting todella herättää hiusteni väriä. Klik, väriä ja valmis. Ei ammoniakkia, hellä, hoitava. Kestää jopa 6 viikkoa. Värjäsin hiukseni ja kaikki puuvat nyt niiden kiillosta. L'Oreal Casting, hoitava kevyt väri ja multivitamiinit. L'Oreal, olen sen arvoinen.